niin. Alex? Alex? Ei! Täällä on taas aika lämmin. Oikeesti te saatatte tipahtaa kaikkia yhtäkkiä ja kuolla tänne, kun täällä loppuu happi ja hiilidioksiditasot alkaa olla aika joku vieraseen väkevämmän niin koko porukka putuu. Oli oikeesti kiinnostaa. Ydinlaskeuma. Me kaikki tipaa. 3, 2, 1. Tuomari rankkari! Tuolla on, mutta se on niin vitu vaikea löytää. Mä muistan, tonne on oikeesti jäänyt niin moni. Kaikki ne lähtee. Vielä sinne ei kukaan jäänyt. Kaikki ne lähtee tuolta. Kaikki on ihan paniikissa. Niin. Voi tussu. Tuonne mä menen viimeksi, siellä ei ollut mitään. Oi vittu, täälläkään ei oo mitään. Vittu. Ei. Minä yhtään mitään. Pimmeä video. Mitä tapahtui? Sä oot vielä mukana. Pelaa, meikä ei oikeesti, mä en pelaa enää. Vittu, näitkö nää sitä? Tuliko se? Vittu, mä näin joku vittu vilahti. No se vielä on jatkaa. Tän! Ammu sitä! Joo, ei mennytkään kun... Ei saatana! Vittu ammu! Ota yköistä kokousta, yköistä! Vittu! Lyö! Ei perhana mihin. Vittu lyö! Vittu mitä teet? Vittu lyö! Lyö! Ei. Maassa on jotakin. It's raping time. Joo. No niin, mutta Nössele. jos huomenna ei oo ei meillä huomenna reeni. Oi. Noniin, joo. Joo, että huomenna... Voitko käydä kusella? Oot. Saatteko kerätä? Siitä on. On. Joo. Liian moni on nähnyt mun Beniksen. Se bus vei! Kirsti pisti bussikin pois. Paina sitä eetä. Ota sulakin pois. Yes. Paina. Vittu. Vituusti! Juokse! Syökää paskaa. Ei saa. Itse vide. Tää on vissiin ihan lopussa tää peli. Mitä vittua? Oikeesti. Sulla vielä lähes melkeinpä. Itellekin. On se loppu. Vähän se mistä Arttu varoitti. Ei vittu Cold Forest. Ei se Ei ne panokset. Mehän vittu siinä.
Mitä vittua oikeesti? Imee paskaa. Sääkättämisen määrä. Ai, moottori saa! Juokse. Älä kato mitään. Kohta tulee se naama taas. Kellari. Ei. Ei välttämättä. Ei oo. Alle kertoo vielä kohta tullaan käpylään. Vittu esiin taikka pyrkät tähän räpylään. Joku alkaa maksutapaa vastaan kinata. Joku salas lokeansa alas hinata. Konduktöörin kyrpäkalle imokas hässilään. Siksei koskaan Testissä Limo alkuu. Kuukauden ollut lattialla. Kerännyt vähän pölyjä. Käy vielä Timon kasseissa. Käy vielä siis. Palkintona koki Småland. Aloitetaan testi. Ei vi... No se on käynyt jo. Ei, se on käynyt. Käytä uudestaan. Se on uskokukka. Entä sitä näe mitään? Laita valot siellä. Siellä alla oikein. Noin sieltä. Ei olla mitään sukupuolitaate. Älä myönnä. Oota, laita vähän valoa, että kaikki näkee sen. Niin. Ei vielä. Mitä niellä? Ennen kuin saatte juomaan. Pitääkö hiuksia lattialta? Ei mitään hiuksia munaa. Joo, alkoi katsoa. It's clear. Mikä arvio? Ei ne ainakaan munakarvoja. Aivan järkyttävää. Mikä se Monta pistettä? -10 kautta 5. Vittu ne on karvailus suu. Ei vittu. Anna M16. Ja Save. Ja M16. Ole sulta. Nää meet nyt taas tänne Saveria päin. Ei se oli nuoli. No nää meet siitä liikaa tänne. It's raping time. Kyllä tossa on mennä oikeaan suuntaan. Bitch. Joo. Sitten kun se yllättää sen kunnolla, niin se on vittu ihan selvä. Jos nää tiedät, et se on sun selän takana. Ai niin näet ollos siellä. Kalle, eikö ollutkin piili ihan enemmän? Ja puuta päin. Lamppu. Visu koiraton, mitä vittu? Soitetaan. Mitä partneri ei oo tuolla? Riku katoa. Anna mikä. Ei oikein. Soita uudestaan. Ei, soittakaa uudestaan. Soittakaa uudestaan. Olisiko näet? Mis mun koirat on, mitä vittu? Jos ei ikinä tuo julki, että on mitään. Vittu kaikki lomitus, pomoilla vittu riittää. Mulla on vatinaa 20-tuumaset mun 64. Omistus tatska mun omistamas hevoses. Mun kartan on se vituisemmat turvajärjestelmät. Mun turvapäällikkö Mike Tyson voikin ne teille esitellä. Autotallis löytyy vittu Rolls Royce. Ja kellarista köytettynä Rolls Royce. Se laulaa meille vittu aina aamiaisella, kun syödään kaviaaria suoraan hellalta. Ja chicks se riittää, meikäne siittää. Ja heittää ulos talosta, kun en mä ala mitään. Lapsi vittu paimentaa, mun täytyy vaan mun ase. Wow, 30 sekuntia. Ei muuten möpöisikö sillä alaa.
Pakko ennen. Sen jälkeen mä en muuta pois onko sen jälkeen sanottu 15 sekuntia. Niin et viitit vielä sitä. No 10 sekunnissa alkaa summa. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Allah! Ei! 18! Kyllä! Kuin hidas. Hidasta. Ei tule mitään. Mikä se tällainen aikuinen on? Oi. Vähän fiiliksiä. Riku, se on hyvä juttu. Nyt hyvä juttu. Hyvä juttu. Tää on niin nöyrä yhtä vähän. Mis mun koirat on? Mis mun koirat on? Mitä vittu? Mis mun koirat on? Mis mun koirat on? Mitä vittu? Mis mun koirat on? Vegeta, what does the scouter say about his power level? It's over 9,000! Mitä? Mitä vittua? I don't wanna live anymore. Rahaa jos ei oo, on maksettava luonnossa. Kertoo konduktööri Kalle alkujuonnossa. Kalle kertoo vielä kohta tullaan Käpylään. Vittu esin taikka pyrkä tähän räpylään. Joku alkaa...